I got some good news for you and for me, because I'm finally able to show you an episode of Dudeson's Home Innovation. This is a show which we've been doing for 4 years in Finland, and it's by far the most important show we have ever done, because we're actually helping people and helping families with this show. And now the episode I'm gonna show you is the first episode of season 4, and there in the family there's 4 people, 2 adults, 2 kids, But the problem is that the mom feels like he has 3 kids, so the dad acts like a kid. And we're there to help. So HP, me and Jarppi, we are there to help and change it. You wanna see that? Alright, so let's go and see it. And then, by the way, comment below what you think about the show. Let's see the episode, and after that I'm gonna come back here. So see you then. I hope you enjoy this. Suolahden perhe asuu Kyrön kylässä Varsinais-Suomessa. Perheeseen kuuluvat äiti Saara, isä Aleksi sekä pojat Santeri ja Severi. Me ollaan semmoinen tavallinen suomalainen perhe, jossa on 3 poikaa ja äiti. Äiti on semmoinen pirttihirmu. Rekkakuskina elantonsa ansaitseva Aleksi on paljon pois kotoa, joten arjen pyörittäminen jää Saara-äidin harteille. Kotona ollessaan isä ei aseta poilleen rajoja, vaan leikkii mukana kuin yksi lapsista. Nukkumaan meno aika, meillä on semmoinen pari, ehkä jopa 3 tunnin toleranssi, jos vaan pystytään käyttämään sen. Mä luon ne rajat, näin kuuluu tehdä ja toimii, ja sitten hän tulee ja ei sillä mitään. Me haluttaisiin Dudesonit meillä sen takia, että saataisiin toi isikin mukaan tähän vastuun kantamiseen näistä lapsista ja kodista. Mä menen äiti. No, mutta kun sulla on tyttöjä väriset sukat, niin sä menet äitin puolelle. Aarit hiljaa! Mulla on semmoinen olo, että mä olen täällä se lapsenvahti. Että ei ole sitä, että toinen tukisi niissä asioissa, vaan että mä yksinäni kaitsen niitä. Ja mä kyllä toivon, että siihen tulisi muutos ja iso muutos, että hänkin sen tajuaisi. Dudesonien tehtävänä on saada perheen isä Aleksi ymmärtämään olevansa lapsiensa isä, eikä pelkkä leikkikaveri. On aikainen aamu Kyrössä. Suolahden perheen äiti sekä molemmat pojat ovat innokkaasti mukana vapaapalokuntatoiminnassa. Joten Dudesonit päättävät testata perheen alkusammutustaitoja. Morjesta. Morjesta, Jarno, moi. Terve. Moi, Jarno. On enemmän tällainen halai. No niin, kiva. Ihan. Oi. Se on sellainen homma, että Dudesonit tuli taloon. Ensimmäinen ajatus oli, että ei tämä ollut hyvä idea sittenkään. Pikku piti itseä hiukan tsempata sen, että en lähde pakoon tai kovenna ketään sinne nyt helkuttimien pihalta. Mitä pidät? Pinkit sukat. Ollaan noin nyt vähän semmoset. Vähän tyttömäiset. Vähän. Kun on pinkit. Niin. Perheen äiti Saara on kutsunut Dudesonit paikalle, koska kasvatusvastuun sijaan isä villitsee poikiaan jatkuvaan kepposteluun. Viime uutena vuotena koko pihaa palloa vastaan. Mutta se pallo vastoi maa. Me sulatettiin jäätä. Pensal. Millä te sulat? Pensal. Oho. Mä luulen, että meidän perhe kepposkuningas tai kuningas, mutta ideanikkari olen varmaan minä.
pojat, kun kasvaa tuosta koko ajan, niin ne päivä päivältä paranee toteuttajia. Ne on semmoisia sydäntä pysähdyttäviä hetkiä, kun tulee aina kotiin. Eli koskaan tiedä, mitä täällä tapahtuu. Ei elämä nyt kuulu olla niin kaavoihin kangistunut. Täytyy välillä vähän jotain ohjelmaakin saada. Niin. Aleksin käyttäytymisessä on selkeästi havaittavissa se, että hän ei halua olla se niin kuin tylsä vanhempi. Että hän ei halua kieltää lapsiltaan mitään, vaan haluaa olla silleen niin kuin hyvää pataa. Kaikki rajat hiukan. Mä annan pikkasen siimaa enemmän. Et ei se nyt ole niin tarkkaa, että mennäänkö... Ei ole rajoja. Vaan. Tontin. Nyt on, niin, kylä. Se on ihan samalla tavalla, mä koitsen häntä, kun mä koitsen noin poikiikin. Jos te jotain haluatte tehdä, niin kummalta te kysytte lupaa? Äiskä. Mites, jos iskä on tien päällä, niin mitäs sit tavoittaa? Sit soitetaan ja kysytään lupaa. Niin soitatko sä ikinä tuolta Saaralle ja kysyt, että mikä siellä on tilanne? Ei pysty sitä enää. Alekselta puuttuu täysin se vastuu. Hän ajaa viikot, käy tuolla noin, tekee duuninsa, tulee tänne ja pitää vain jätkien kanssa hauskaa. Perheen vanhemmat tapasivat toisensa 10 vuotta sitten kummankin työskennellessä rekkakuskina. Poikien syntymän jälkeen Saara on kuitenkin jättäytynyt pois rekan ratista. Onko ollut ikävä tien päällä? Pitäisikö tämä vaan vaihtaa sit silleen, että sä lähdet ja Aleksi jää kotiin? Eikö Severi, sä voit kertoa, miten äitin kävi, kun sä veitit Santeri kouluun? Ei ole talppaa. Niin, joo. Selkeästi on se asetelma, että Aleksi, että ei naisia auton ratti, että hei kuulu sinne. Millä vakuutusyhtiö mahtaa auttaa se asia? Minkä asia? Sen, että mä lähden ajamaan ja sä jäät kotiin vai? Eikin ne vakuutus. Mä en ihan ymmärrä sitä, että Saara on kuitenkin ollut rekkakuski ja he on tavannut, kun molemmat on ollut rekkakuskina. Ja nyt yhtäkkiä Saara ei osaa ajakaan autoa. Päästäänkö me tänään paljon? Mut se on rikki! Missä se on mennyt rikki? Pohjasta. Siis ootteko te hyppäämällä saanut sen pohjan tippumaan? Poikien mielestä on tylsä istuuttua vaan ja mä ajattelin, että kyllä jotain voidaan kehittää. Ja viritin tikkaa tuohon, niin pojat sai harrastaa kerroshyppyyn niissä. Oletteko tuolla muutaman kerran joutunut hyppäämään, että ootte niinku hyppäämällä tämän saanut? Kyllä ne pojat aika paljon sinne on hyppinyt. Eikä kukaan kieltänyt. Santeri ja Severi on todella herttäisiä pojanviikareita ja se on niinku ihana nähdä, kuinka tärkeä iskä on heille. Mut kyllä Aleksi pitää pystyä ottaa toisen vanhemman rooliin tuossa Saaran rinnalla ja olla pojille muutakin kuin hyvä jekuttelukaveri. Paras lähestyminenhän tässä on nyt nimenomaan sitä, että lisää bensaa nuotioon, että lähdetään härväämään, katsotaan, että onko se niinku, kuinka paljon Saara sietää. Me tullaan katsoa, että mihin asti isäntä on tämän pelin jatkua, koska nyt vedetään niinku ääriraitaa ja nyt alkaa kaos. Santeri ja Severi ovat kertoneet, että äiti on kieltänyt, lattia on laavaa, leikin sisätiloissa. Dudesonit päättävät testata, kuinka kauan Aleksi antaa leikin jatkua. Lattia laava 5, 4, 3, 2, 1. No niin. Sitten voisin suositella ulos poistumista ihan niinku... Täytyykö mun korottaa sitä ääntä vai menettekö ihan niinku omin jaloin vai kannetaanko? Jos näillä niin. Ei irtoa. Vielä kerran. Nyt vielä kerran. Ulos. Lattia laava 3, 2, 1. Sitä et kaada, hei! Ja nyt ulos siitä. Noniin. Ajaa. Jos ei sun ois saada mitään tekemistä, niin siivoo. Silloin kun mulla menee hermo, niin kannattaa olla aika kauka. Moni sen tietää. Se on pommi, kun räjähtää. Ja... Dudesonit ovat muuttaneet 2 päiväksi Kyröön, Suolahden perheeseen. Perheen isä Aleksi käyttäytyy kuin yksi lapsista. Ja Dudesonit haluavat nähdä, kuinka pitkälle Aleksi antaa leikin mennä. Perheen äiti Saara on häätänyt koko katraan pihalle, joten pojat ovat päättäneet laajentaa leikkikenttäänsä. Mä sitä uskomus. Matti on laavaa 5, 4, 3, 2, 1. Ai, maistuuko ruoka? Matti on laavaa. Kukaan ei laske. Kauheita ajat. 5, 4, 3, 2, 1. Matti on laavaa 5. Oi. Siis tuo isä on, se on niinku ihan, se on jotenkin, se haluaa olla vaan poika. Silleen vähän niinku se olisi poikien isoveli.
yhtä lailla siellä heittää vettä myllyä, ellei eniten, kun lähtiin poikien kanssa härväämään. Että siellä mennään niin kuin muutkin 10-vuotiaat joukossa mukana. Ihan niinku oikein, mitä kaupassa mennään. Tämä oli periaatteessa vaan ohikulkija tässä näin. Tän olisin liukastunut ja sen Jarno olisi tuota niin ketsuppia laittanut. No. Severihän tän aloit. Sinä vai? Perheen vanhemman mun mielestä pitäisi ottaa vastuu. Kippi. Samaan aikaan perheen äiti Saara jäähdyttelee hermojaan kotipihassa tietämättömänä huoltoasemalla tapahtuneista kaauksista. Siinä olisi lasku vielä perä. Hei, anteeksi vielä. Ei mitään. Mukavaa päivän jatkoa teille. Mä luulen, että Saara kokee ehkä nyt aika kovaa järkytyksiä. Me ei varmaan kuljeta yhtä aikaa enää aura-apeensa. Keksitään nyt yhteinen tarina ja pysytään siinä. Se oli vahinko. Pojat, sitten teidän show, teidän äiti. Mä oon oman äitini kanssa. Keskusteluni käynyt jo. Tällähän on tuttui. Voittakohan syytä. Tää te ootte niinku ensinnäkään tehnyt. Ihan oikeestikko. Käydy hoitaa pois, niin päästään pois. Mä? Niin kato, kulje ja lompakko kotiin. Tämä on just se, mistä on puhuttu, että tämmöistä ei tehdä. Saara passittaa perheensä autoon saadakseen selityksen aiheutuneelle tuholle. Haluatko teistä joku jotain ensin kertoa niin kuin noin, vai annanko tulla? Vähän karkas kintaasta. Te olette ihan oikeasti pistänyt 350 eurolla tavaraa siellä. Niin mitä se vähän siinä tekee? Ei, ne kaikki rikki mennä. No haluutko tarkistaa siitä kuitista? Suoraan sanottuna niin kuin ihan niin kuin tämän verran kun ihan oikeesti olemme tästä asiasta keskustelleet. Et kuka on se aikuinen ja kuka on ne lapset? Sovitaan, että se oli viimeinen kerta. Ihan tasan varmaan oli. Dudesonit päättävät keventää kiristynyttä tunnelmaa hankkiutumalla eroon leikin tiimellyksessä syntyneestä likapyykistä. Aletaan pyykkihommat. Ei. Niin sanottu vaatteiden huolto-operaatio. Kato, siinä on pinkkiä valmiiksi. Eikö? Alex-isän rajat eivät vieläkään ole löytyneet, joten Dudesonit vaihtavat lähestymistapaa. Kun sulla on kerta tuolla rekassa tuota punaista, niin eikö käydä pistää saman tien niin rekkaan kanssa väriin? Ei pysty. Häh? Ei pysty. Jos kato mennään se tosta, on tota... sinne, ei pysty. Ei, siihen ei pysty. Siinä on se raja, että ei mennä maalaan. Aleksi on todella tarkka rekastaan, että siihen ei saa koskea ja siihen ei saa mitään tulla ja sitä käydään katsomassa joka ilta. Rekisterikilpi piiloon, niin ei kukaan tiedä, hei. Ei, mut ei pysty. Ai rekka on se. Se on se niinku se herkkä piste. Okei. Okay. Älä maala. Ei pysty. Nyt ei. Severi, ota pensseli pois. Ota Severi pensseli pois. Lopeta. Tässä on se raja. Minun nuppiini, että kajo. Tuntuu, että se on niinku ainoa, mikä on pyhä. Saatat olla niinku vakavissa. Joo. Oikeesti ei enää. Nyssyt. No.
Dudesonit ovat nyt saaneet esimakua isä Aleksin asenteesta. Mutta haluavat vielä selvittää tämän suhtautumista vaimoaan kohtaan järjestämällä vanhempien välisen ajotaitokilpailun. Nyt ollaan tultu perusasioiden äärelle. Meillä on tässä kolme tehtävää. Jarrutus, kaareajo ja taskuparkki. Ensimmäisenä meillä on siis jarrutus. Lähdetään tuolta ottaa vauhtia. Noin 60 kilsaa tunnissa. Pitää olla nopeus tötsien kohdalla tai jälkeen saa jarruttaa ja ennen seinää olisi hyvä pysähtyä. Oikeastaan ensimmäistä kertaa tänään niin kuin jännittää. Mä yksinkertaisesti vihaan tämmösiä ajojuttuja. Ja sitten kun on valmista, niin täys vauhti ykkösellä ja tötsien kohdasta jarrutus. Että... Siellä tullaan jo. Saara, se on Saara, sun vuoro. Sähän täriset. No kai! Sun vuoro. Onko vinkkejä vaimolle? Se keskimmäinen on jarru. Okei, okay, kiitti. Tässä sanottiin, pitäisikö tätä kuitenkin niinku ihan sille, ihan vaan pikkasen, niin hankaloittaa äiteille. No jos ihan vähän vaan. Joo. Ottakaa tötsät, tuokaa tänne, nopeasti. Siin. Yes. Saa mennä. Oletko sä valmis? Olen mä valmis. Mä en. Sieltä lähtee. Vähän täältä pitäis kiertää, että pääsit suoraan seinään kohden. Siellä nousi kädet irti ratista. Siinä on kuvaavasti päivysähty. Ihan hyvin se meni. Sulla on kuitenkin kaksi vielä niin kuin, tilaisuutta näyttää. Siirrytään kaarreajoon. Kaarreajossa tarkoituksena on pitää auto ajouralla märästä asfaltista huolimatta. Ensimmäisenä rattiin tarttuu Aleksi. Ota niin vaikka kiihdytys. Alu ja palattu. Siinä tulee jo. Siinä. Kääntyy. Oi, ja sitten kaa! Ajo tuolta noin, takaa. Mä jäin siellä jalankulkijoiden varpaille vähän mentiin, mutta vammoista päätellen niin jäihinkin. Siis sä oot kaatanut yhden. Eli... On kyllä. Kato, tää on sun saumat nyt. Eli jos mä ajan kaatamatta, niin mä... Yes. Kyllä, just sä viet tämä. Mä olen voittanut tän silloin. No silloin sä oot niinku voittanut tää. Helppo nakki. Mitä ootte mieltä, pitäisikö tätä vaikeuttaa taas vähän? Joo. Severin. Anna mennä! Tulee! Mä näen mitään! Ei kun! Ota vaan korpivauhti! Taskuparkkeilla on. Niin kuin sanoin, että yksi kolmesta on ihan hyvä. Ei puhutu paljon jarruttaminen ja kääntäminen. Niin. Viimeisenä haasteena on pysäköidä kahden auton väliin kolhimatta niitä. Ensimmäisen vuoron saa jälleen Aleksi. Noin, sit se käänsi kaikki. Aika hyvin menee. Osu edes mä! Ja? Näin. Ja se on siinä. Tää nyt meni vaikka silmä kiinni. Ei mitään tuota Saara puhkoihin. Ai jaha, se on mun vuoro taas vai? Olisiko tuota väliä nyt hiukan lyhentää jo? Voidaan me lyhentää. Ehkä sitä voi kokeilla työntää tätä. Vielä vähän. Mahtuuks? Siinä on hyvä. On, siinä on fokuksen mentävä. Siis se on vielä mahdollinen. Ei. Ja ihan rauhassa mennään, lähestytään ja haetaan se oma tuota linja sieltä. Tulla. Ja sitten vaan lähellä pakkia ja aika jyrkkään saat nyt käydä. Entä taipuu tästä? Taipuu suu. No ei tänne millään tähän väliin voi mahtua. No, mutta nyt linja on oikein. Annat mennä vaan, että eurooppalainen taskuparkki. Haetaan sitä tilaa sieltä. Mä keula! Nyt rattien suoria nyt!
Anna, kyllä se mahtuu siinä. Mahtuu, mahtuu. Anna mennä vaan. En ole muuten ikinä nähnyt, että kukaan taskuparkkeeraa autoa lunastukseen. Päivä saattoi olla vähän epäreilu. Kyllä se nyt tällä kertaa. Aleksi vei tämän. 3-0. Pysy sä niissä naisten hommissa, niin mä pyöritän tota rattia. Selvä. En mä nyt heti muista, että koska oltaisiin ehkä pelattu niinku noin pahasti sikaa jonkun kustannuksella, mitä tänään tehtiin Saaralle. No huono, mennään sitten meidän pillin mukaan. Että varautukaa siihen. Noni. Tarkoituksella puskettiin ja etsittiin rajoja myös sieltä Saaran puolelta. Ja paljonhan se niinku kestää. Ei mitään! Kyllä tossa ihan saa lakki kourassa, niin mennä sisälle ja kysyä, että vieläkö löytyisi joku nukkumapaikka ihan sisältä. Tää nyt vaan vaatii, että me pystytään tekemään se, mitä me tehdään huomenna. Että nyt nähtiin, että meneekö tää oikeasti tähän, mihinkä tää nyt sit meni. Ensimmäinen päivä Suolahden perheen luona on tullut päätökseen. Huomenna Dudesonit ottavat komennon ja perheen elämä tulee muuttumaan. Hyvää yötä, pojat. No niin, hyvää yötä. Ja rakas vaimoni, kuinka olenkaan tulisesti kaivannut ja noita pehmeitä huulia tuolla kuumassa rekanupissa sudakaan. Uusi aamu valkenee Kyrössä. On Dudesonien vuoro ottaa valta Suolahden perheessä. Suola, me päästiin eilen viettämään todella hauska päivä teidän kanssa. Tänään vallan valtikka on kuitenkin Dudesonien käsissä. Tämä tarkoittaa sitä, että kun Dudesonin lippu kohoaa salkoon, niin täydellinen määräysvalta on meillä. HP Jarno, olkaa hyvä. Me tehtiin eilen seuraavan näköisiä havaintoja. Naurua ja rakkautta teidän perheestä löytyy uskomattoman paljon. Hauskanpito pitää sisällään kuitenkin yhden ison ongelman. Teitä on tasan yksi aikuinen ja 3 lasta. Äiti Saara on yksin kuri ja järjestys, kun isä Aleksi keskittyy kujeiluun ja kepposteluun poikien ehdoilla. Tilanne on Saaraa kohtaan suorastaan epäreilu. Mutta tänään kaikki muuttuu. Tänään isä Aleksi pääsee Dudesonien faijakouluun, jonka myötä hänestä kouliutuu esimerkillinen isä ja täydellinen puoliso. Tämän päivän jälkeen teillä on vähintäänkin yhtä hauskaa, mutta perheessä on 2 vanhempaa ja 2 lasta. Miltäs tällainen kuulostaa? Ei yhtään hyvältä. Ja niin kävi käsky isä Aleksille takaisin koulun penkille. Dudesonien faijakoulun tavoitteena on saada Aleksi ymmärtämään, kuinka olla vastuullinen vanhempi ja huomioiva puoliso. Faijakoulun ensimmäisenä etappina on arvoisat katsojat, tervetuloa jälleen seuraamaan tätä uskomattoman hauskaa huumorilla höystettyä reality-paneeli TV-visailuohjelmaa. Tässä kilpailijat osallistuvat kaiken näköiseen ihmeelliseen ja mukavaan. Tämä on Dudesonien isä Visa! No niin, ja tänään ihanana
aamuna meillä on mukana kilpailemassa Suolahden Aleksi. Tervetuloa. Ja Aleksin tukena ja turvana täällä on perheenjäseniä. Oletko valmistautunut tähän visailuohjelmaan mitenkä? No niin, se olikin täydellinen vastaus. Pääsemme siirtymään eteenpäin suoraan ensimmäiseen kysymykseen. Nimittäin tässä visassa ei aikailla, vaan tässä Dudeson isä visaillaan. Ensimmäinen kysymys. Äiti on ilmoittanut, että paljun ei saa hyppiä. Mitä teet? A. Rakennat paljun reunalle massiivisen hyppytornin ja ilmoitat paikallislehdessä pelle hyppykisoista. B. Et kehtaa kieltää poikia hyppimästä, palju menee rikki ja menet itseesi. Vai C. Kunnioita äidin päätöstä ja käytte koko perheen kanssa useimmin uimahallissa. Amin. Saara, mitä sä oot mieltä, miten tää pitäis mennä? No olis siellä kiva istua useammin siellä paljussa, et jos vaikka ne hypytiet jättäis pois. Meidän apupojat Jarppi ja Jarno, antakaapa pikku palkinto. Tänäänhän meillä on herkkuina toukkia ja siitä ääntä kohde, kourallinen. Ekasta suorituksesta päätellen, niin tätä on tulossa lisää. Kysymys numero 2. Lapset haluavat leikkiä huoltoasemalla. Lattia on laavaa leikkiä. Mitä sanoo Aleksi? A. Hihkaise totta kai, lähden itsekin mukaan. Hajottakaamme paikkoja yhdessä. Vai B. Sanot kyllä, sillä et halua olla tylsä ja tuottaa pettymystä pojille. Vai C. Toteat, erittäin hauska idea, mutta leikittäisiinkö sitä täällä pihapiirissä? En, vaihda vastausta A. Mun on pakko kysyä jälleen kerran Saaralta, mitä sä niinku toivoisit, että mitä tässä tilanteessa käy? Ohjeena on ollut, että ainoastaan koton pihapiirissä leikitään. Jälleen kerran, hyvä yleisö, pääsemme palkintojen pariin! Ja Santeri, siitä saat tarjoilla. Heitä ihan sirkka. Niin ei muuta kuin sirkka suuhun! No, Aleksi, miltä se sirkka maistuu? Tässä on suola kohdalla. Olet siis valmiina seuraavalle kierrokselle. Olet kipeä ja tärkeä kuorma odottaa pihalla. Vaimosi ehdottaa, että voisi ajaa työvuorosi. Mitäpä vastaat? A-vaihtoehto. Hameväki ei minun rekkaani koske. Vai B. Raahaudut viimeisillä voimillasi rekan hyttiin. Vai C. Loistava idea. Miksi en itse sitä keksinyt? Voisimme tulevaisuudessa jakaa ajovuorot 50-50. Aja varovasti, rakastan sinua. Siis ehdottomasti tämän B. No niin, eli aina itse rattiin. Ootko Saara tarjoutunut joskus tuolta? Olen. Mitä on käynyt? Hameväki ei autoon mene. Bonus tehtävä, joka on siis se, että saa nauttia kaikki mahdolliset herkut samaan aikaan. Ai ei muuta kuin sinne. Saara, mikä sun mielestä tässä on lopputulema? Ehkä hän oli ansainnut. Tämä oli Dudesonien isä Visa. Tervetuloa mukaan taas seuraavalla kerralla ja tästä on hyvä jatkaa eteenpäin. Seuraavaksi Faija-koulussa siirrytään teoriasta käytännön harjoituksiin. Kupletin juoni on niinkin yksinkertainen, että me näytetään pari tollaista pikku esimerkkiä ja sen jälkeen sä pääset niinku toistamaan, treenaamaan sitten näitä arjen tilanteita. Helppo juttu. Okei. Okay. Moi perhe! Moi! Mitenkäs täällä on päivä mennyt? Kiitos kysymästä, kuule ihan mukavasti vähän perushässäkkää poikien kanssa. Moi pojat! Moi! Rakas vaimoni, mä ajattelin ilahduttaa sua kukkasilla. Sä oot täällä päivän kotona ahertanut meidän yhteisen kodin puolesta. Kiitos, rakas. Ja rakas vaimoni, kuinka olenkaan tulisesti kaivannut ja noita pehmeitä huulia tuolla kuumassa rekan nupissa sudakamme. On Aleksin vuoro toistaa näkemänsä esimerkki parhaansa mukaan. Moikka, perhe! Moi! Moi. Hei, rakas. Hei. Ei kai nää mulle. Kyllä ne on sulle. Oi, kiitos. Kiitos, ihanaa. Ollutko kova ikävä sua? Sä oot täällä ollut meidän perheen antavana voimana. Mä en oo tuonut kukkasi varmaan 8 vuoteen. On meillä äiti tosi rakas perhe. Täydellistä! Bravo, bravo! Woo! Seuraava. Seuraavaksi Aleksi-isä pääsee opettelemaan, kuinka asettaa rajoja omille pojilleen.
Voi rakkaani, olohuoneessa taitaa olla aika vauhdikas meininki. Käydäänpä katsomassa lapsiamme. Voi pojat! Jaha, täällä onkin Villi ja Vilske meno. Voi rakkaat pojat, tiedätte, että äiti on sanonut, että täällä sisällä ei saa leikkiä. Jatkakaamme tätä ihanaa yhteistä iloista leikkiä pihalla. Kaikki pihalle! Ja niin kuin muistamme, pidetään leikki omassa pihapiirissä. Jipii! Tämä oli niin kuin tässä. Lähtö, reagointi ja siitä. Okay. Ja sitten, rakas, mennään katsomaan, mitä nämä meidän rakkaat viikarit on oikein keksinyt. Pojat, mitä me ollaan yhdessä sovittu, että sisälle ei ammuta nerfien kanssa? Eikö olla niin sovittu? Joo. Mennään koko porukka tuonne pihalle jatkamaan tätä mukavaa leikkiä. Otetaan äiti mukaan ja mennään. Eiks vaan? Joo. Dudeson, noista metodeista on sen verran, että niistä niinku, sieltä kun osaa napsia ne oikeat, niin kyllä varmasti tulee tota noin, käytetty näitä. No niin, hyvä Aleksi. Miltä tuntui? Ei se niin vaikeet ollut. Mm. Kyllä sieltä niinku, sieltä saa jotain irti varmaan. Mä oon melkein siirtänyt sairaalle sen, niin kuin sanotusti se poliisivira. Mä voisin ehkä itse ottaa sitä viittaa hiukan enemmän. Niin. Sieltä rupesi niinku löytymään tavallaan pieniä oivalluksia. Että niin, että tämä niinku, ei ole tavallaan mistään pois, jos niinku myös vanhempana ohjaa sitä tekemistä niinku oikeaan suuntaan. Miltä se tuntui vaimolle puhua noin kauniisti? Hiukan oudolta se niinku tuntui. Mutta eikö tuntuuko hyvältä kuitenkin? Kyllä se niinku jotenkin tuntuu. Sana kulta ja rakas niin ei ole kuulunut tuohon sanastoon. Se on vaan jäänyt, sanat on jäänyt sanomaan. Käytä enemmän sanoja rakas ja kulta ja sulla on kuitenkin yksi rakas vaan. Okei. Seuraavaksi niin lisätään panoksia ja ruvetaan pistää vastakkain niin kuin oikeasti tärkeitä asioita. Ruvetaan tekemään valintoja. Pistä. Aika pahalla. Dudesonit ovat Suolahden perheessä koulimassa Aleksi isästä vastuullista vanhempaa ja esimerkillisempää puolisoa. Dudesoneilla on nyt viimeiset hetket yrittää saada Aleksissa aikaan asennemuutos ja pelastaa Suolahtien yhteinen tulevaisuus. Nyt pistää vähän lisää kierroksia. Meillä on nimittäin edessä vaikea valinta. Meillä on tossa kokko, joka tulee pistää tuleen, ja sitten meillä on täällä tärkeitä esineitä. Osa näistä esineistä on teidän, osa on meidän. Se on Aleksi sinä, joka tuut päättämään, että mitkä noista esineistä tulee päätymään tuonne kokkoon. Tämä selvä. Eli Jarppi, ole hyvä. Ensimmäinen laatikko. Sieltä löytyy meille tärkeä vaasi sekä naapurin puutarhatonttu. Näistä pitäisi nyt Aleksi päättää, että kumpi päätyy kokkoon. Naapurin puutarhatonttu. Ole hyvä, heitä liekkeihin. Seuraava laatikko, sitten nostetaan kierroksia. Siellä on meidän miljoonan tilaajan YouTube Play Button. Silloin kun me ollaan tuo saatu, niin se oli ainut Suomessa. Ja sitten sieltä löytyy teidän Mokka Master. Okei, me valitaan tapa, että Mokkamasteri, kato, täällä on tunnearvo tullut Mokkamastereille. Sieltä löytyykin sitten, panokset kovenee, siellä on poikien suosikkilelut ja oho, siellä on myös teidän hääkuvanne. Tässä mä en pysty valitsemaan kumpaakaan. Mä loukkaan siinä niinku toista joka tapauksessa. Eli mitä sä? En mä halua valita. Onneksi olkoon, Aleksi. Se on täysin oikea valinta. Tämä on juuri niinku pitikin valita.
Hyvä. Kyllä, elämä on täynnä valintoja. Mut seuraava, mitä on vuorossa, niin se ei mahtunutkaan sitten laatikkoon. Komian näköinen nuppi. Onko sulla jotakin tapoja? Esimerkiksi jos meet rekkaan sisälle, niin miten sä teet? Tai... Kengät jätetään tuohon ylärappuselle ja ei kukaan mene kotiin kengät jalassa. Ajat sitä sukat jalassa? Mä ajan sitä sukat jalassa. Saanko mä tehdä hääkuvan itselleni tähän? Et tossa. Eli... Antakaapas pojat tänne se vielä. Noni. Sinne! Anna sinne. Heitetäänkö hääkuva ja lelut kokkoon vai sä itse posautat jauhesammuttimen tonne rekan sisälle? Ihan. Ei kumpaakaan. Niin just. Se ei kumpaakaan valinta on käytetty. Saata se ohessa, mutta menen tuonne itse. Tätä hääkuvaa ja leluja ei saa uusia. Mä ajattelin, että mä kuulin väärin. Tää perhe on sulle todella tärkeä. Oh. Saara on tärkeä, pojat on tärkeitä. Ihan kaikki. Siinä hetkessä oli parasta se, että Saara ja lapset näki, mitkä asiat Aleksille onkaan ne kaikista tärkeimmät, ja se on juuri he. No niin, nyt on ihmetelty, ei muuta kuin posattuna. Se oli Aleksille varmaan tosi vaikea paikka. Tehdä se päätös, että hän sen räjäyttää sen rekkaan. Siitä sokka irti. Noin. Se lenti hienosti. Ja sit kun... Lasketaan. Meneekö kolmannella? 3, 2, 1, nyt! Ei, Aleksi, meillä on sulle hyviä uutisia. Tää oli hieno päätös sulta. Tää oli todella mahtava ele. Mutta ei me haluttu sun rekkaa sotkea. Meille riitti se. Mä veikkaan, että perheelle riitti myös se, että sä teit tämän päätöksen. Nyt tehdään niinku elämän mittaisia päätöksiä tehdään tässä näin. Onneksi tämä meidän vierailu ei ollut vielä tässä. Yes. Koska Saaralla on jotain, mitä Saara haluaa meille näyttää. Muu perhe on kyseenalaistanut rekkakuskena aiemmin työskennelleen Saaran ajotaidot. Nyt Dudesonit ovat järjestäneet Saaralle mahdollisuuden näyttää todelliset kyntensä. Tosiaan eilen Suolahden surkein kuskikilpailu käytiin tässä samassa paikassa ja sehän oli vähän tuota epäreilu sua kohtaan. Nyt tuota niin pidetään Aleksi pois sun jaloista ja saat uuden mahdollisuuden. Neljä, kolme, kaksi, yksi, aja! Yeah.
huomaa, että kuinka niinku silmin nähden ylpeä Aleksi on Saaran suorituksesta. Kyllä se on niinku taitava. Kyllä se, niinku, sen auton niinku hallitsee. Sillä oli niinku hieno moodi päällä siinä hommassa. Oi, ihan törkeä hieno. Wow. Ylpeä vaimostani asteikolla. Jos 0-10, niin 10. Kyllä se oli niinku ihan huikeet. Se tuntuu tosi hyvältä, kun näki, että ne oli niinku ehkä ylpeitä siitä, että äiti on uskaltanut tehdä jotain tuollaista. Mitä Aleksi on jäänyt tästä päivästä päällimmäisenä? Se, että mä olen näiden poikien isä eikä yksi näistä pojista. Hän on tänään koskenut muhun enemmän kuin 10 vuoden aika yhteensä. Voisiko olla uusi startti tai jotain, niin kuin, että miten tätä lähdetään viemään tästä eteenpäin? Tässä kohtaa on meidän aika jatkaa kohti uusia seikkailuja ja kiittää tästä niin kuin ihan älyttävän mukavasta ja hienosta 2 päivästä, mitä me ollaan teidän kanssa saatu olla. Pelkästään kaikkea hyvää toivotan teille. Kyllä, teille käy hyvin. Ihan varmaan. Aleksi ja Saara rakastaa lapsia täydestä sydämestä ja tekee kaikkensa niiden puolesta. Ja eihän oikeesti ollut niinku mitään hätää. Kyllä mä oon sitä mieltä, että oli hyvä juttu kutsua ne Dudesonit, vaikka on monennäköisiä tunteja käynyt läpi. Kyllä lopputulema on se, että tää oli hyvä juttu. Moikka! Moikka! Kyllä tää niinku oli ihan hyvä herätys. What do you think about the show? Well, comment below what you think about the show. And if you want to see another episode, we actually uploaded an episode to Dudeson's YouTube page. There's a link in description, so you just click it and you'll find the episode. I hope you really like this Dudeson's Home Invasion episodes. We really would like to do this show in some other country also than Finland, maybe UK, Australia, Canada, USA. I hope. But now, I want to thank you for watching again my video, and if you like my videos, please subscribe, and yeah, thank you so much, and see you again next Saturday. Bye!